syyskuu ja syksyiset kauneustunnelmat käynnissä. Mä ajattelin kehitellä tähän tämän kerran Beauty News -kansikuvausmeikkiin vähän tällaisia tumman violetin sävyjä. Hohdetta myöskin, että ei tehdä ihan semmoista mitään perinteistä smokey-eyes-meikkiä, mutta jotain ihanaa violettista kuitenkin. Violetit kynnet, ne me ollaan jo laitettu, ne on täällä valmiina. Ja sitten vähän pitsiä päälle. Mä teen tän silmämeikin niin, että mä sekoittelen kolmea eri sävyä. Eli tänne tulee tämmöstä ihana vaalean violettia tän liikkuvalle luomelle. Ja mä levitän sen tällaisella, olisiko tää tommonen pikkurillin levyinen sivellin. Ja sitten mä oon rajannut jo valmiiksi tommosella tumman harmaalla silmämeikkikynällä. Ja sen päälle mä sitten painelen vähän tummempaa violettia ja mustaa. Eli saadaan näyttävä liuku. Vähän semmonen smokey eyes -tyyppinen viistosilmämeikki. Kissamainen silmämeikki alkaa olla valmis ja mä yhdistän siihen vielä oikein kunnon fuksian punaiset huulet. Ensin huulipunan pohjalle ja sitten vielä tämmönen kylmä kimalteleva pinkki huulikieto siihen päälle. Syksy näyttää ihanan mystisen kauniilta. Katsotaan mitä keksitään ensi kuussa. Muista käydä kurkkaamassa uudet kauneusvideot ja vinkit osoitteessa beautynews.fi. Moikka!